se on Suomen suurin karhu ja taatusti Euroopan laiskin eläin. Voi sanoa, että hyvin vähätöinen kaveri. Voittaa jopa laiskiaisen. Kyllä. No mitä, mamma? Mamma kanssa. Nouseeko se Juuso sieltä? Nouseeko? Mammalle annetaan täältä tämmönen kuppi. Saat mennä tiskaamaan tämän kupin tuonne pöydälle. Täh, nousehan ylös. Tuonne pöydälle mennään. Joo, pöydälle. Nousehan ylös. Niin mitä siellä on? Mitä siellä on? Otahan kuppi. Siinä on unajaa. Unajaa. Eikö kelepaa? Onko se niin killäinen, että... Ota. Ai, kun meni hienosti. Tämmöstä siellä. Maista. Eikö rypäleitä sen taivalla? Niin. No tämä otat. Sen otat ja meet tuonne pöydälle syömään. Pöydälle, mamma. Anna mennä. Eikö tässä pääsy? Mä otan tämän kupista. Mä annan Juusolle. Annanko Juusolle nämä näin? Et sinä kaikkia vie. Oho! Sinä oot rohkeinen. Häh? Oliko rohkeinen? Ei oo siinä. Häh? Puna jäi kere. No se haistaa, että mulla on karkkipussi tuolla taskussa. Siihen minä jää. Meillä on tätä korvaa. Silmäkään vähän pusahtaa. Aha. Hyvin härnätyötä. Niin. Tuo eläin semmoinen, että sillä ei ole nälkä, niin se ei, niin se ei syö silloin mitään. Se ei niin kuin syö johonkin huviksi. Niin. Entä tämmöistä? Oliko se karkkia, mitä se otti? Joo. Ei kehtoa, että nousta, kun ei ole nälkä. No niin. Etkä ryömi, et varmaan ryömi. Tuolla. On. Nousihan ylös. Reippaasti nousi. Ja vakkuja täällä on tämmöinen. Syökkö vakku? Se on liian helppoa tuo ruuhka. Tuossa kun se syö noita, niin se syö pitkänä. Niin, kyllä. Kato. Oi. Nyt, vihdoinkin. Nyt on tää kuva. On takana. Melko niin jyrkki on.
Sieltä tullaan hyvää kuvaa. Tuo reikki.